seitsemän kertaa seitsemän. Siitä sisu aina suunnaton, vain noussut on. Poika perinnöksi pelkän sai tahdon isältään. Arvoisat juhlavieraat, hyvät satakuntalaiset. Hajust päätellen joku on tullut Ahlasista. On upea nähdä täällä näin paljon ihmisiä. Monelle siellä yleisössä on semmoinen ilme, että saatana. Mut ei nyt sentäs, mä se vaan oo. Haluan kiittää lämpimästi kutsusta tähän juhlaan. Erityisesti mä kiitän itteeni, että viitti edes tulla. Juhlimme tänään hienoa lehteä. No siinä oli eka vitsi. Onko mikään muu media kuvannut porilaisten mielenmaisemaa paremmin kuin Satakunnan Kansa? No tietty, Poliisi TV ja Alibi. Me satakuntalaiset voimme ylpeydellä selata tänäänkin maamme toiseksi vanhinta sanomalehteä, joka on nykyään seitsemänneksi mielenkiintoisia ja 13 ajankohtaisia. Luotettava, aito ja arvostettu. Näillä sanoilla Satakunnan Kansa ei ole koskaan kutsunut mua. Enkä mäkään kyllä Satakunnan Kansaa. Täällä on paikalla paljon Satakunnan Kansan entisiä sekä nykyisiä toimittajia. Haistakaa paska. Satakunnan Kansan toimittajat ehtivät luoda 18-vuotisen kaupunginjohtajaurani aikana minuun vaiherikkaan suhteen. Jeesus, mikä ajojahti. Satakunnan Kansassa kirjoitettiin muun muassa, että olisin kova sydäminen tyranni. Kui teidän piti se paljastaa? Satakunnan Kansa oli minua kohtaan kriittinen, mutta oikeudenmukainen. Juu, ei niskaa aina pelkkää rapaa ja lokaa tullut. Enimmäkseen tuli kuraa ja paskaa. Vuosien aikana Satakunnan Kansa kirjoitti minusta paljon. Ainoa paikka, missä mua ei haukuttu, oli sudokusivu. Kaikesta huolimatta en kanna kaunaa. Tuokaa mul Sakari muuri se pää. Politiikan toimittajat tekevät luonnollisesti vain työtään. Toimittajien kritiikki on vähän niin kuin hankintalaki. Vittuuks siitä tarvii välittää. Satakunnan Kansalla ja sen toimittajalla Ville Hammarbergillä on muuten paljon yhteistä. Toinen saapuu kotiin kannettuun kello 4 ja toinen puoli 5. Totta kai vuosiin kaupunginjohtajana mahtui myös paljon positiivisia hetkiä. Ainko muut itkini, mä nauroin. Satakunnan Kansaa lukiessa pääsee lähelle tavallista ihmistä. En mä sen lähemmäksi tavallista ihmistä haluiskaan päästä. Satku on aidosti paikallinen ja itsenäinen. Sen linjauksista päätetään Sanomatalous ja painosta huolehditaan Tampereella.
Satakunnan kansa on nykyään sitoutumaton ja riippumaton media. Silti kokoomuskriittisen jutun löytäminen Satakunnan kansasta on yhtä vaikeet kuin ahkera työntekijä löytäminen Yleisradiosta. Sataviisikymmentä vuotta on tietysti kunnioitettava ikä. No mä hoidin pariskymmenes kesässä yli 300 vuoden duunit. Satakunnan kansa perustettiin puolustamaan suomalaisille tärkeitä arvoja. Nykyisin etusivulla mammuttimarkkinoiden mainos ja pääkirjoituksen laatija on jättänyt lääkkeensä ottamat. Satakunnan kansa on Satakunnan näköinen. Kuoli-ilmoitukset julkaistaan Minne mennä -palstalla. Satakunnan kansan levikki kattaa koko Satakunnan. Muilla isoin lehdillä on kirjeenvaihtajat Brysselissä, Lontoossa ja New Yorkissa. Satakunnan kansa -toimittajan pääsee huittisiin Kankaanpäähän ja Raumalla. Rauma on luonnollisesti Satakunnan toinen tärkeä maakuntakeskus. Rauma -slogan on Olninkon kotonas. Raumalaisille sellaisia terveisiä, että please, pysykää kotona. Raumalla on upea vanha kaupunki, mutta kyllä Koristakin kauniita paikkoja löytyy. Esim. Kauppatori. Lisäksi Poriin on perustettu viime vuosina loistavia uusia ravintoloita. Rosso forever. Vaikka olen ehtinyt olla eläkkeellä vasta alle vuoden, aika on jo kullannut muistot. Siitäkin huolimatta, että aivan urani loppumetreillä minua epäiltiin peräti rikoksesta. Mitään todisteita ei löytynyt. Onneksi tutkintaa johti Juha Joutsenlahti. Kiitos kaikki porilaiset, jotka annoitte minulle johtajavuosinani voimaa. Kuten uitte omissa kyyneleissä, niin mä kylvi samppanias. Toivottavasti Satakunnan kansa julkaisee minusta vielä tulevaisuudessakin kattavia henkilökuvia. Parhaa kuva saatte, kun lähetätte paparazzi lauantai-iltan kello 8 mun parvekkeella. Mä tuun vain siihen aikaan saunasta vilvoittelee. Toivotan Satakunnan kansalle pelkkää menestystä myös tuleville 150 vuodelle. Toivottavasti tämä paska menee talvel konkkaan. Nousee Satakunnan kansa entisellä voimallansa. Kaato kännis lyö. Eikö karhun kämmen lyö? Kansakunnan jakautumisen ja vaihtoehtomedioiden aikana on hyvä pitää kirkkaana mielessä, mistä tietää, että uutinen on totta. Satakunnan kanssa tapauksessa ei mistään. Oikein hauskaa iltaa teille kaikille. Seuraavaksi esiintyy Jukka Poika. Me lähdetään vetämään lärvit. Thank you.